No niin, tässä kaikille mä oon Kossu 007 ja nyt me jatketaan Superliminali, eli jatketaan siitä mihin viimeksi jäätiin. Jotain röyhkeetä ja me jäätiin tähän ja mun pitäis päästä kai tonne ylös. Mitäs mä vaan kasaan niitä tohon, sille ei tarpeeksi, jos mä vaan pompi. Näköjään. Ja meidän pitää päästä vielä ylemmäs. Tästä alas. Nice. Mitä täällä on? Joku kyltti, mä en tiedä, etteikö mä sillä mitään. Ja kaikki musiikki katos. Nyt mä oon vähän pelottaa. No, taskulamppu, saaks mä otettua sua? No. Ja tossa jotain aivojuttuja. Ei mun aivot on niin iso, että mä kestäisin. Joo, en mä tehdä noille mitään, en mä tehdä noille mitään. Cloud insert. Joo, mä oon tehnyt kyllä. Attention. Dr. Pierce continues to input significant errors. I will interpret his basic ideas. Hello, my instructions are redundant. Sorry. I am a real doctor who went to doctor school. VR has never been a mistake. I can help you, but I also do not know how. Transmission ends. Okei, mä just huomasin, että mä otin minisoda ja... What? Onks minisoda toi... Okei, me vittuu siitä. Noniin. Mä en edes kuunnella mitä se sanoo. Mennään vaan eteenpäin. Mä keskityin siihen, että mulla on siitä pölyallergia. Ihanaa, että niinku menin tonne ulos ja siellä niinku vittu... Koivut kuuset. Vittu joo, kuusistahan tulee tietenkin sitä siitä pölyallergiaa. Mä en tiedä yhtään mitä mä oon tässä kameraa eessä. Mä menen kyyry. Joo, ehkä mä koitan saada vähän paremman ryhdin itselleni. Hei, onks täällä Glenn Pierce? Hello. Yeah. Name is my Pierce Dr. Glenn. To the Somnisculpt Welcome Experience, team of your care leader patient years 10 development. Condition struggle you whatever with? Professional invention. Age science. What if I forget to set the alarm? Emergency exit protocol. Miksi tossa... Look good. Okay, Glenn Pierce, mutta miksi tossa hississä tämmönen pääkallo? Feels friendly family produce. Farm to mind, mind to heart. Okei. Okay. Pääsimme taas päästiin yöstä unesta läpi. Ja mitähän vittu seuraavaksi tapahtuu. Mä en yhtään tiedä kuinka pitkä tää peli on, mutta... Toivottavasti me saadaan tää pian läpi, koska mä veikkaan, että tää ei oo hirveen pitkä. Nää on hirveen pitkä. Niinku joku toinenkin asia, mistä mä tiin. Vittu, täällä on kuuma täällä kämpässä. Niinku kesä on ihan ok, mutta vittu... En mä tiedä, mulla on niin hyvät geenit, mä alan hikoilla kuin sikaa vittu. Joo joo. Kello on 7. Let's go. Oho! Relaxation room. Aa! Me päästään nyt tänne. Aa, ihan rauha. Nyt kaikki vaan, jos ootte menossa nukkumaan, niin rauhallisuushuone. Wow, siellä on pilviä tolleen. Vaikuttaa aika rauhalliselta. Toivottavasti täällä ei tapahdu mitään vittuun ei niin rauhallista. Joku vaikka hyökkää mun kimppuun. Vois mä mennä istu tää? Limsa. Mä... Sprite. Wow. Mitä täällä on? Glenn Pierce? Hello. Joo. My name is Dr. Glenn Pierce. This is a notification that you have reappeared on our monitoring system after a prolonged absence. Okay, mennä löys mut vihdoin. Please continue to do whatever you did most recently. And discontinue whatever you were doing immediately prior to that. Okay, elikkä... Jatketaan samaan malliin, että seurataan noita exit-merkkejä ja kaikkea näitä. Joo, me kierrettiin tää, koska tosta ei olisi päässyt. Kun me päästiin nyt tänne, me ollaan takas täällä vitun toimistomestasta. Squeak, squeak! Vähän onnea noihin ja sitten... Eikä täällä ole mitään ihmeellistä. En tiedä, onko se kello oikeassa. Limsa. Mitäs mä otan taas minisoda? Ois minisoda vaan niinku... Se on vaan pieni versio tästä saakelin. Eikö se on vaan minisoda? Mä en tiedä mitä vittua mä viimeksi taas. Hello? Oh god, mikä vittu? Onks tässä pudotus? Whee! Voi mikä ländi. Okei. Okay. Ja meidän pitäis selvittää tämä huone vai? Pieni talo. Meidän pitää varmaan rakentaa tää talo, että me päästään tonne sisään. Eikös me nyt päästä? Vitsi mitä friiki. God damn. Okei. Okay. Ja sitten vaan boom.
Limsakone taas. Mä en nyt jaksa limsoja. Miksi teillä on omenamehua? Okei, tää on taas uusi talo. Onks tää takana jotain? No. Onks tää se sama talo vai? Vittu, tää on kyllä auto. Okei. Mä pitäis päästä tonne. How the fuck do I... Miten mä pienennä itteni? Mä oon yleensä aika pieni. Miten mä pienennä itteni? Jumala issun. Mun pitää varmaan... Näinkö mä tästä sitä ovea? Tässä mun tehdä jotain täällä. Tässä mun vielä... mun pitää varmaan tehdä vielä isompi. Noniin, tää on niinku mitä mä yleensä näin, jos mä kävelen jossain käytävällä, että mun pitää niinku kivetä perkeleen jotakin matkalaukkojen päälle jonnekin pöydälle, että pääsee vittu jonnekin. Joo, se sellaista se on, kun on pieni. Pieni. Mitä vittu? Mä säädän tätä musiikkiin. Okei. Okay. Wow. Tää on niin trippy. Okei. Okay. Kai me mennään tänne. Mihin tää letku vie? Oliks täällä jotain muita huoneita? Nope, kaikkea muuta pelottavaa vaan. No, seurataan sitten. Onks Glenn Pierce nyt taas se, että mä laitan taas kustu jotain? Hello, my name is Dr. Glenn Pierce. In addition to continuing and discontinuing as mentioned earlier, please also disregard any unsettling experiences that you may have recently had. Everything should have now reverted to being soothing and therapeutic. No, tää ei oo erivään rauhallista. If this is not the case, you may be receiving this message in error. Okei, se on error, koska tää vilkkuva valo ei oo kovin niinku rauhoittava. Okei. Mitä vittua sähkö... Mitä vittua sähköiskuja täällä on? Tää on joku ottanut töpseli seinästä. Who has pulled the plug? Mä oon vähän kyllä nyt kuumottaa tää peli. Oh god. Mikä vitu ääni toi on? Okei. Okay. Ja ehkä mä mennään mieluummin tänne. Ja miten... tuuletin viilennä minua. Ja turpa kiinni. Oh god! Sori, ei ollut tarkoitus! Ei ollut tää mitään, mä sammutan tää! Okei. Okay. Sehän meni hyvin. Mene sisään! Haha. Okei. Okay. Mitäs sitten? Pienimpi ovi. What the fuck? What the fuck? Taas mä oon niin lyhyt. Hello. Kai se piti mennä näin. Okei. Okay. Nyt me ollaan pukuhuoneessa. Älkää, onks täällä saippua? Vois mä tiputtaa saippua? Mä menen suihkuun. Saippua on tiputtaminen hauska ja... Mitä vittua? Pitäis mun jotenkin mennä tonne. Mitä Glenn Pierce? Hello. My name is Dr. Glenn Pierce. Whoa. And I'd like to read you my favorite inspirational quote by me. Mene! The worst thing you can do is focus on negativity. Okay. It won't spare you from the cage of death, the pain of disease, the cruelty of time, the cold shell of human nature, or the eventual loss of everything you've ever held dear. Kiitti positiivisesti. Whatever you do, don't focus on that. Niin, älkää pistäkö teidän fokusta negatiivisiin ajatteluun, vaikka se on ihan kiva. Oh, uima allas! Joo, niks pikineis. Sara, shafak. Aha. Vois mä käydä tulla ylällä? Vois mä mennä hyppää... Mä oon mennä hyppää tohon... Tähän. Whee! Okei. Okay. Ei siinä ole mitään järkeä. No niin, melkein päästään sinne. Eiku Nyt mä tajusin. Meidän pitää mennä tänne ylös. Ja sit meidän pitää tästä vittu tehdä tosta isompi. Ja missä se ovi on? Se on tässä... Boom. Wow. Okei. Okay. Yeah. No, me ollaan taas vittu lyhyitä. Oh god. Okei. Okay. Nyt me ollaan joku saakelin rotta. Haha, mä en näytä ihan rotalta. Mitä vittu? Mitä mun pitää tehdä?
Sain se otettua. Pitäis mä sijoittaa se jonnekin muualle. Ah, mun pitää päästä tonne kai. Pitäis mä tehdä tästä vielä isompi. Niinku... How the fuck do I get there? Mun pitää päästä tonne. Okei, okay. Ei mitään hajua. Tässä taitaa mennä hetki. Ehkä... Aaaaaa! Nyt mä tajusin, me mennään tänne, kun se on täällä ja nyt me päästään tänne. No niin. Let's go. Ja onks mun tarkoitus olla näin pieni, kun toi ovi on noin iso? Vittu mä niidas! Hienonäköinen matto, sinne matto kelpaisi. Okei, okay. Taas me ollaan täällä vittu. Pieninä miehinä mennään. Okei, kyllä meidän piti olla tämmönen pieni tyyppi. Oli Glenn Pierce. Hello, my name is Dr. Glenn Pierce, and I'd like to thank you for triggering every single one of our 823 emergency protocols. This will assist us greatly in improving the system for future patients. Congratulations. Anyway, you're now headed in the right direction, and we should be able to initiate the emergency exit protocol shortly. Missä vitussa mä oon? Pysy siinä. Yes! Vihdoin! Ei siinä hirveen kauan mennyt. Ja nyt mä olen savitu shakkilaudalla. Fuck my life. Okei, mitäs meidän sitten pitää tehdä? Pitäis me vaan kulkea täällä? Pitäis mä vaan kaarata kuninkaus, mä vaan voittaa tän peli. Mä en voi tarttua mihinkään. Pääs mä tosta pienestä välistä. Mahunko mä? Ja minähän olen laiha. Let's go. Ja... Oh fuck. Olisiko mun pitänyt hypätä tuon roskikseen vai... Eiku aa. Noni. Vittu, se on niin kaukana. Noni, nytkö se on oikein kupon? Yes! Edistystä! Nyt... mä aina vihaan, kun toi ihana musiikki kattoo. Noni. 5-6 streams is the absolute limit. No mä oon varmaan enemmän nähty kuin 5-6. Meeting for Cardboard Lover Association. Okei. Okay. No me päästiin taas eteenpäin. Woo. Ei siinä kauan. En mä tiedä, mun aivot niinku on silleen, että mä tiedän miten tää tehdään. Ja sit sä oot silleen niinku... En mä osaa tehdä. En mä tiedä mitä vittua mä teen. Okei. Okay. Hello. Nyt se oli 3 aamulla, se oli viimeksi 7. Mitäs vittu? Emergency exit protocol initiated. Okei. Please prepare to conclude your Somnasculpt experience in... Mikä somna, mikä? 9. Oh fuck, mitä 8, nyt tapahtuu? Error. Error logged by. Orientation protocol. Stand by for analysis. Mikä analyysi? Mä nyt teen. Mä vaan menen niinku sinne, missä ne pääsee. Oh god, lisää punaista maalia. Paitsi toi näyttää vähän tummemmalta kuin viimeksi. Error analysis complete. You are exhibiting signs consistent with an increase in fear, hopelessness and frustration. Joo, mä pelottaa. This is inconceivable, as Somnasculpt therapy is proven to correlate with a decrease in these emotions. Tossa on tommonen blokki. Ja sitten lisää limsaa. Random soda, kiitos. Mikäs tää? Se on kysymysmerkki soda. Tiedä yhtään mitä siinä on. Aina. Hypothesis. Patient was improperly oriented. Conclusion. Conclusion mikä? Ei conclusion. Impossible. Aha, impossible. Reformulating. Oh fuck. Pääks mä vaan kehäällä. Improved hypothesis. Patient requires additional Somnasculpt therapy. Conclusion. Wake emergency up! Exit protocol cannot proceed. Aha, mä pääsen hissiin! Exit protocol has been emergency destroyed. Wake up! Gary Bershon put a little makeup. Was there a better way to shake up? Why did I take it out of the table? You wanted to! Well, I don't think you trust as all orientation resources have been exhausted. This concludes your standard orientation protocol. Goodbye. Goodbye? Oh, mitä vittua? 3 a.m. Mitäs sitten? Mä ollaan taas täällä. Okei. Okay. Mä oon vähän kyseenalaista, että mitä vittua tässä just tapahtuu. Mä
Pysyttekö te perässä? Mä en ihan hirveä. Miks mä kuulen hälytyksen taas? Fuck! Mitä vittua? Oh god, onks mä nyt tässä semmosessa loopissa? Ei! Et herätä mua. Fuck you! Fuck you! Tää on niinku ihana. Oh god. Oh god. Mitä vittua? Miks mä oon Spider-Man tällä hetkellä? Oh god. Wow. Jaa, hiljasta ja pimeätä. Porkka näytä. Mä kuulen hälytyksen. Hello. Fuck you. Mä tunnen itse niin pidemmäksi kuin yleensä. Okei. Okay. Jaa, umpikuja. Jos mä menen silleen tälleen. Mä oon vähän pelottaa silleen, että mun syke nousee. Sama mä menen uudestaan painaa sitä. En voi painaa. Peli, mitäs vittuu mä nyt? Onks mä vaan jumissa täällä? Niinku täällä ei mitään minne mennä. Oh god, miten pelottavia ääni. Mä vaan ootan, että joku vittu tulee tuon taakse. Private. Mitä vittua? Enkö mä olisin nähnyt jossain vaiheessa, mistä mä olisin tarttunut? Jaa. Okei, mä voin ottaa tän. Okei, let's go into the painting. No mitä vittua, mä haluan mennä sen maalauksen. No niin, melkein, mä oon vähän liian läski. Nyt. Ei. Nytte. No niin, vihdoin me päästiin. Okei, missä se nyt tuolla? Miksi täällä on niin vitun mystistä musiikkia? Glenn Pierce, pelasta mut. Hello. My name is Dr. Glenn Pierce. Thank you for completing the Somnisculpt standard orientation protocol. Before you begin the first phase of therapy, I'd like to briefly describe the finite and fragile nature of the dream state. Okay. Okay, Glenn Pierce. Glenn Pierce, miksi sä oot nyt turpa kiinni? Musta tuntuu, että sä olis pitänyt sanoa jotain enemmän. Tippuko tuo mun päälle kohta? Jaa. Nytkö mä oon vaan loopissa? Täs mä menen takaperin, bitches. Sieltä mä tulin. Ja tässä on joku loopi. Täs mun saada toi alas. How the fuck do I do that? Millä mä saan leikattua tuon alas? Ei kun aamun piti vaan mennä tänne. Okei, okay. Mä oon tyhmä. Sorry! Oh god! Jaa, me ollaan taas väärin päin niinku vittu Spider-Man. Hello? Täs mä parkkourat teille. Noni. Fuck. Mitä vittua täällä tapahtuu? Onks kukaan... Mä oon kyllä nähnyt semmosia unia, missä mä oon ollut silleen vähän niinku... Ihan miten sattuu, sit se on ollut vittu häiritsevä. Mun tää päästä takas tonne ovelle vai? Pitääks mun parkkoura tai jotain? How the fuck do I make it back? Hello. Tutut. Mä haluan takas ylös. Tai mä en tiedä missä suunnassa on ylös. Tässä mitään, mihin mä voin tarttua. Ovi. Kiitos. Ja sekin tippuu. Ah, tässä on exit vai? Nice, let's go. Noniin. Sitten mennään tänne outoon valoon. Boom. Sitten tästä... Okei, okay, wow.
Glenn Pierce. Of course, nothing is more challenging than the difficulty of changing perspective. Joo, perspektiivin vaihtaminen on vähän vaikea. Fundamentally altering your perceptions in a way that will enable you to face dire, trial-by-fire scenarios with solutions that could not be found otherwise. Joo, Glenn Pierce, sä alat vähän niinku pelottaa mua. Mistä mä pääsin tonne? Tästä. Okei. Okay. Wow. Mitäs mä tän kuution niinku oikein, kun pitäis mun saada se silleen? Oh god! Ne pränkkäs mua! Okei, okay, minne sitten? Portaat? Mihin minä pistän portaat? Varmaan tuonne. How the fuck do I do that? Oh shit! Sorry! Mä annan aina rikkoa kaiken! Nappaa jotain. Pistetään... Hissiin! Vittu tieltä! Miksi tää musiikki on tämmönen intense nyt? Exit temporarily moved. Anna mulle toi pöytä sitten. Ah, mä menen tänne. No, heippa pöytä. Oh god. Hall 1. No trespassing, bishing. Mä oon vähän pelottaa. Jahtaako se kummaa vai ei? Mä vaan liiku. Just... Vittu ne prankkis mä taas. Ja nyt se ei kumpikaan suunta varmaan. Ei se on vasen. Nyt se on oikee. Vittu se on aina vasee. Mä sano, että nyt se ei oo vasee. No mitä vittua? Hall 3. Mä en tiedä mitä mä teen. Aa, toi vittu sanoi, että... Mitä vittua? Toi osoittaa vasemmalle, mä menen oikealle. Vittu! Mitä ne onnistuu aina? Toi onnistuu oikealle, mä menen oikealle. Vittu! Toi osoittaa oikealle, mä menen vasemmalle. Onks se aina, onks, lataako se peli aina sen, se aina lataa sen mitä mä en, se lataa aina, niinku jos mä menen näin, niin se tulee, se aina minä mä menen eka on väärin, jos mä menen oikealle se on väärin, niin, mihin mun pitää päästä, mun pitää varmaan niinku saada, että tonne on se suunta, eikä tää, nyt me päästään hall kakkoseen. Joo, eli sitten me katsotaan tonne ja me päästään tästä hall kolmoseen. Joo, ja sitten me katsotaan oikealle, niin sitten me päästään hall... Jaa, näin! Ja sitten tänne. Aa, nyt mä käsin, huomattis kuin fiksu mä oon. Ja sitten tonne. Päästään vaan näitä halleja eteenpäin, let's go! Oh god. Mä vaan meen. Ihana vesipuisto. Kiitos. Onks tässä vettä edes? Nope. Tässä on vettä. Se on tommosessa mielessä, minne mä en pääse. Pitää ottaa tää kuuti, okei. Okay. Ja sitten parkour. Aha, caution liukasta, no eipä ollu. Okei, okay, pitäis mä ottaa uudestaan tää... Mitä tuolla? Mihin se kuuti on katos? Tuolla ainakin. Ja sitten hipedi hopedi. Mitä tuolla? Mä haluan tsekkaa. Onko mä vähän liian huono tässä? Noin. No en kyllä nyt. Pitäis mun päästä sinne? Ei varsinaisesti. Siellä olisi ollut jotain. En mä tiedä, olisiko se sulle tärkeä. Joo. Glenn Pierce, kerro jotain. Jesus fucking While Christ. While we respect the unique progress of every patient, you must understand that it is possible to completely exhaust your supply of dreams, thereby entering a state in which you will not be able to wake up, even with the help of triggering mechanisms. Kiva, että meillä on niinku vähän ongelmia tässä heräämisessä, joo. Mutta onks toi palaaks, jos mä... Mä nyt kusin ton...
Saanko mä sen takaisin, jos mä katson sitä tietystä perspektiivistä? Mitä vittua mä nyt teen? Mitä? How the fuck do I get there? Jos mä otan tuo. Okei, okay. No se oli se. Oli aika helppoa. Miks tää musiikki on niin intense? En mene tonne vielä. Näköjään mene. Whee! What the fuck? Mikä on tämä huone? Mitä mä menen tästä? Se on hissi. Pitäis mun rakentaa hissi tai jotain. Miksi mä menin tähän, niin mä en voi mennä pois tältä. Mä en voi mennä pois tältä valkoiselta reitiltä. Mitä vittua? Jos mä vetäyttää, että mä pääsen... Ai mitä vittua, mä joudun tämmöselle urille. No niin, parkour. Mennään tänne ylös. Miksi tässä on sänky? Ja siinä on tommosia... Avocado! Thanks! Oh fuck. Mitä vittua kävi? Miksi mä oon täällä Harry Potter-leffoja siellä, missä niitä loitsuja tai niitä? Ja tää ei oo niinku yhtään creepy tai mitään. Tällalalala. How the fuck do I get out? Miten myö pääsen pois täältä? Täältä. Oh, wow. Okei, okay, erätys! Wow. Tää peli muuttui niin vitui oudoksi. Mä menen vaan hisseen. Ja sit oikealle. Ja sit vasemmalle. Split the difference. Tonne on nuoli. Eiks tarkoita, että mä menin sitten tätä? Mennään sitten vittu tätä suuntaan. Niin kauan, että tulisi joku vitu nuoli. Okei, sit tuli nuoli. Kai me mennään sitten näitä vaan siihen suuntaan, että tulee nuoli. Joo, ding. Okei, tuli taas nuoli. Joo, tää on ne vitu häiritsee, kun sä vaan menet ding. Kuin vitun kauan mun pitää vetää tätä rumpaa. Okei, mä pääsin. Please listen carefully for the sound of an alarm clock, which will automatically play if you are approaching a destabilizing dream weight. Noni, mä päästiin. Ja me olemme jossain parkkipaikalla. Näyttää yhdeltä Kuopion parkkipaikalla. Mitä vittua? Mun kamera, jos mä teen... Okei. Okay. Mitä? Onks tää seinä? Nää on seiniä. Mitä vittua mä teen? Tässä on oikee. Otaks nää seinät oikeeta täällä? No, ne muuttu feikeiks kans. Mihin mun pitää päästä täällä? Olen erittäin hämilläni. Oh, mä kuule... Me pitää löytää toi hälyti. Täällä kai, koska me löytyy vitsi. Nää pelin tekijät on kyllä aika hyvin. Tää on jossain tuolla sisällä. How the fuck do I get there? Täältä. Aha, taas tää huone. Loading. No okei. Missä me ollaan? This is highly unusual. It appears you have entered the Somnasculpt diagnostic framework. Patients do not have access to the screen. Diagnostic Lunta. Unrealistic use of dream objects may result in dream integrity fail states. Mitä mä tein? Okei, mä en näköjään voi mennä tonne. Mitä vittua täällä tapahtuu? Ja se on paskana. Ave Maria. Vittu tää sataa vaan lunta. Okei, nyt mä pääsin tänne. Ja mä tulin takas. Tää kuuluu musiikkia. Kuka soittaa musiikkia sit seinän toiselta puolelta?
Okei. Täs mitään, mitä mä voin säätää. No, tää on ainoa objekti, mitä mä voin säätää. Ja mitä mä teen tällä lumella? Mistä se on lunta? Mitä? Diagnostic warning. Paradox prevention protocols may not be fully implemented. Mitä vittua mä tein? On ottaa tän tänne. Wow! Please paradox from creating any refrains. Mä just tein jotain. Wow! Mitä mä menen tästä? Paradox overload! Mä rikon tän peli. Okay, mulla loppuu akku kamerasta pian. Wow. Kaikki menee valkoiseksi. Nytkö mä vihdoin vittu herään tai jotain? Okei. Okay. Mun kamera ei häys. Sit loppuu näköjään akku. Nyt siinä sulla on enemmän akku. Mutta jos se loppuu, niin sit mä vetän loppuun ilman, koska mä haluan pelaamaan niin intensiivisesti tässä pelissä mukana. Ai, mitä sinne lukee? Not an exit. Okei, no me mennään sinne. Wow. Ottaako tää ikkunaks? Oh god. Wow. God damn it. Wow. Puutio. Jonka takana on ovi. Glenn Pierce. Hello. My name is Dr. Glenn Pierce. And many years ago, I had a dream. I found myself in a place where I understood that each of us begins as nothing. Okay, where everything I perceived was shaped by seeing it exactly the way I wanted to. White space. White space. That's racist. Ei, vaan vitsi. Miks mulla on... Mä jätän mun naamas. It's my face. Okay. Oh god. Aika kovalla tää salama. Joo. Tällaista... Tää on niinku perus masennus päät. Ihana rauhallista. Oh, älä muutu punaisemmaksi. Oh god. Silleen niinku, ihanaa. Pelottavaa. Jaa, mun kamera nytten päätti sammua, koska akku loppu. Jos kun katsoo tähän asti, niin kommentoikaa, että suolakurkut on hyviä. Vittu, te ootte kovia äijii, jos te kommentoitte sen nyt. Sitä katsotte tähän asti, koska ei hirveen moni varmaan kato. Perception is reality. What the fuck? Vasemmalle. Okei. Okay. Mä vaan peruutin. Jaa. I'm a genius. Mä oon vitsi hyvä tässä pelissä. Oh god. Yeah, there was a Windows logo. Aha, onks tää joku Windows? Kohta vaan tulee, että hanki Windows? Nytten. Sitä ajattelee, mitä vittua. Mene. Yltäks mä siihen? En mä edes yltä siihen. Glenn Pierce! Auta mut ylös! Wow. Kiitos, Bill Gates. Noni. But in white space, I also faced the greatest challenge I could imagine. Mikä on? Because with a lifetime of life itself behind me, and all of the weight that it carried, I realized that seeing things the way I wanted to was not as easy as it used to be. Aha. Mikä tää on? Toi on joku saakelien tietörppö ja kontteja. Vai pitäisikö ne näyttää jotain muuta? Valokatkaisija. Oh god. Tonne suuntaan. Minne suuntaan? Keskelle. Peruutetaan. Mitäs mä käyn ympäri? Okei, no se oli täällä. How the fuck?
Oga, mitä vittua? Tää on niin brain fuck. No, mä tiedän, onko se nyt oikea sana, mitä mä hain, mutta... Jaa, me tiputaan taas. Wow. Ranskan liput. Mitä vittua mä selitän? Hissi! Ei se ollut hissi. Se oli vaan joku ovi. Okei, me tulin takas tänne. Eiks näillä ikkunoilla tee mitään? Ah, mä voin niinku kyllä lähteä tältä alueelta. Mitä mä hyödyn, että mä lähden... Tänne! Tää vähän niinku, että mistä pitäis mun pitäis päätellä toi? You're well beyond dreaming now, and further out than anyone has ever come back from. Yeah, okay, but we hope that you won't get discouraged. After all, if this is a place of pure perspective, isn't it also a place where a different point of view could make anything possible? Yeah. Isn't that why you came here? Mä tulin vaan pelaamaan tänne mun YouTube-kanavaan. Wow. Okei, nyt tuli ihan jättimäinen. Fuck, mihin mä nyt tipun? Pitääkö mun katsoa, että mikä on oikee? Eikö tuleeko tästä oikee, jos mä laitan pois tipuks mä? Jos mä laitan ton tohon. Laitan ton mukaan. Sitten mä hyppään tähän. Sitten mä tehdään vaan toi tohon. Sitten mä hyppään tähän. Otetaan täältä takaa tää. Laitetaan toi tohon. Ja tää on vaan easy. Mä oon niin hyvä tässä pelissä. Boom. Ja vielä toi, no niin. Vai vittu, mä varmaan tarvii vielä tohon. Ihan varmaan tapas. Jeijaa! Tossa on laatikko. Kun mun pitää päästä tonne, mihin tää ovi vie? Tää ovi ei vie mihinkään. Jos mä laitan tän... nyt se vie jonnekin. Ja sitten jos mä pistän tänne. Nice. Nyt meidän pitää vaan käyttää kakun palaa tai juustoa, mikä vittu on tämä, en tiedä. Joku tää on. Hyvän näköistä syötävä se ainakin. Ja parkour! Let's go. Se kaikki on muuttunut niin mustavalkoiseksi. Tässä mun päästä alaspäin täältä. Tää on niin trippi. Okei. Minne sitten? Tänne. Kuinka paljon tätä peliä on vielä jäljellä? Tämä niinku... Wow. Oh god. Tää ei tee hyvää silmille. Mitäs mä katson taakse? Mä oon sama juttu. Okei. Mitäs mä mennään? Tässä on... Mä en sit nähnyt tota kulmaa. Okei. Nyt vaan näkyy valkosta. Ja sitten... Näkyy laatikko. Herätys! Wow! Paljon kello? Ei mitään haju. Okei. Olis mä vihdoin herätä! Oh, se on 7:59. Oh god. Kello oli jo 8, varanko me herätä? Sori, mä haukottelin vaan. Ja? Vittu. Okei, me ollaan taas täällä. Miks me ollaan taas täällä huoneessa? My name is Dr. Glenn Pierce, and by now, you may have realized that all of this has happened exactly the way it was supposed to. Aha. You see, everyone who comes to the Institute does so because they feel that they are no longer in control of something important to them. Okay.
But more often than not, the problem is not that the problems we face can't be solved. The problem is that we become so afraid of failure that we refuse to see our problems from a new perspective. So we do the same things again and again and again. And therein, of course, we find exactly the failure we were looking for. Mä ainakin pystyn samaistumaan siihen, että mä pelkään niinku epäonnistumista. Se on niinku yksi, missä mun pitäisi niinku parantaa. Koska sitten ei viti yrittääkään, jos pelkää sitä, että epäonnistuu. Mutta olen huomannut, että jos ottaa sen riskin, niin se on kyllä järkevää niinku uskaltaa. Musta on tullut teille tämmönen motivational speaker nyt täällä Glenn Pearson kanssa. Kuljetaanko mä vaan takaperin nyt tätä mestaa, mistä me aloitettiin? Your life will always be a struggle, and you will always have problems. No joo, true. But today, you have the chance to see things differently. Even though it meant facing obstacles that seemed impossible at first, you thought outside the box, and you overcame them. Yeah. Because you saw things from every angle, you understood them for what they really were. Because you kept moving forward, no matter how far off the path you were told you were headed, or how unexpected it became, you found your way. No joo. Ainoastaan 9 kohtaa piti katsoa apua, mutta muuten mä selvitin näin ihan ite. Mä oon menossa ihan takaisin alkuun, mistä me lähdettiin. Jee. Yeah. En mä oon hirveän kaukana enää. Muistaakseni. Bacon soda, I got bacon soda. In a few minutes, you'll be back in the real world. En mä haluu mennä takaisin oikeeseen elämään. Some part of you will say that none of this was real. So, how could it have really meant anything? But just like the power of perspective itself, it will have been as real as you believed it to be. Well, yeah, all but you've got to do is wake up. Uh-huh. Whoa. Superliminal. Ei se kauan mene, me saatiin tää pelin läpi. Tai no, 3 jaksoa. Mut joo. Että tämmönen peli tää oli. Toivottavasti tää on tämmönen chilli läpipalo, mitä tyypit voi katsella sitten aina. Ja jos katsotte tätä niin kuin tähän asti tai niin kuin kauankin aikaa, kun mä oon julkaissut tämän videon, niin kiva nähdä, että katsotte tätä niin kuin jakso tässä chilli musiikki nyt. Mut joo, että aika kiva peli tälleen näin. Ja toivottavasti piditte mun läpipeluista. Muistakaa tää tykkäys, jos piditte. Katsokaa kanavaa, saatte nähdä lisää. Mulla on soittolista ja muistakin läpipeluista, jos haluatte käydä tsekkaa. Ja aina voi ehdottaa pelejä, mitä te haluatte, että mä pelaan, niin mä ehkä mä tykkään, että tyyppi tehottaa, kun mä tiedän sitten, että joku, joka haluaa, että mä pelaan jotain tiettyä peliä, mitä mullakin voi olla mielessä. Esim. Jos katsotte tätä nyt, niin mä saatan aloittaa Resident Evil 8 läpipeluun. Sitten kun mulla on rahaa, koska mä oon vähän peijaa nyt ostaa mitään uusia pelejä, niin mä ostan sen sitten pieni pelaan sen omalla ajalla. Että nyt kun haluan katsoa siitä ja sitten, että miten mä veän sen, niin siitä vaan ihmeessä. Mut joo, että ei kai tässä mitään muuta, että mä en tiedä, onko tässä mitään niinku onks tässä mitään, mä painoin sit ympyrää. Ei tässä kai ollu mitään muuta, vai onks tää vaan kusetusta tää loading screen, mä oon mitään hajua, että mitä tää peli voi tehdä. Okei, se oli tässä. Mutta ei mulla jotain muuta, toivottavasti peritty videosta, mä oon Kossu 007, nähdään seuraavalla videolla tai streamillä. Moro, loppuräjähys.